Moi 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 moi, se olis Joonaksen mukki täällä taas ja tervetuloa uuden videon parin ja tällä kertaa on vähän sille surullinen asia. Kai ne tiedätte, kun mä olen asunut muutaman kuukauden jo kesäkuussa aloitin. Niin. Asunut noilla kaukolla kotissa, niin minä aion jättää sen taakse ja muuttaa uuden asuntoon. Se on sinne varmaan tuettu asunto. On haitten jättää noin edellinen, kun mulla ei ole mennä toimeen niin mun kavereiden kanssa. Meillä vaan siellä kaukolla kotissa vaan kolme jätkää. Joo. Mä en taju, miksi minä teen tännestä, mitä mä olen tehnyt, tai niin. No, kai ne selviää, kai ne toimeen tulee, kun mä missin lähden. Hei! Näitä ei ole vielä huomannut. Titti löy. Äitin synttärikortti on osa. Sitten popetakortti. Popetakortti. Mä voin näyttää lähempää. Siinähän on. No, jos on mun. Siinä. Joo. Sinnosta suunnitelmia. Muuttaa vaan kehiin. Uuteen kämppään. Taas. Toi itse asiassa toi oli varmaan jo ennen turha, kun mä en oikein viihy siellä kovin hyvin, kun ne ei toimi kunnolla. Niin, toivottavasti noin tuolla uudessa talossa toiminen, niin että voisi striimata. Kaikkein kiva tehdä videoita ja joka päivä. Ei ihan joka päivä, mut kumminkin. Joo, ei pääs enempää. Tykätkää, tilatkaa, kommentoida. Moikka!